Петерскойл аваттих уузи культуру кескус. Сие югаристикан зовой тутта вуохта завалан муастарилоин руодох, омин сильмин нехте, карелан, кандуканзуин кези руодолой, да оппия руоду амидетехто омин кезин. Уузих тилуихкей меен кувоус йоуко. Anna Bogdanova on harjoittanut kehräämistä noin 10 vuotta. Silloin hän tutustui käsityömestariin ja kiinnostui asiasta niin paljon, että pikkuhiljaa kehrääminen tuli hänen oikeaksi ammatikseen. Hän on valmis kehräämään väsymättä monta tuntia peräkkäin. Hän kehrää ja valmista langoista neuloo sukkia ja rukkasia. Hän myös mielellään näyttää kehräämistä muille ja jopa opettaa sitä halukkaille. Annalla on myös oma työpaja. Hänellä on myös mahdollisuus esittää omat taitonsa suurelle ihmisjoukolle täällä uudessa kulttuurikeskuksessa. Näillä tiloilla on hyvät kehitysmahdollisuudet, koska täällä on esitetty erilaisia käsityöammatteja. Täällä on kehräämisen lisäksi kutoamista ja muitakin karjalaisten suosituimpia käsitöitä. Nyt on suuri kiinnostus asiasta. Toivottavasti tulen toimimaan hyvin ja pitkään uuden kulttuurikeskuksen kanssa ja täällä käy paljon kävijöitä. Sitä toivovat myös muut mestarit, jotka ovat jo tutustuneet uusiin tiloihin. Tässä suuressa huoneessa on suuri pöytä. Kulttuurikeskuksen asiantuntijat aikovat kertoa tässä kävijöille karjalaisten ruokailutavoista. Pöydällä on kaunis liina 1900-luvun mallia. Sillä on keramiikkaa samanlaista, voi joskus nähdä karjalaisten talonpoikien perheissä. Pöytä on niin suuri, että sen ääreen mahtuvat myös käsityömestarit. Me onnistuimme seuraamaan koristemaalaamista ja kirjomista. Uudet käsityötuotteet elävöittyivät meidän silmiemme edessä. Seuraavassa huoneessa meitä odottivat puun veistäjä ja nukkemestari. Jokainen käsityömestari esittää uuden kulttuurikeskuksen tiloissa valmiita tuotteitaan ja samalla tekee töitä ihan paikan päällä. Aikaisemmin minä työskentelin Karjalan kansallismuseossa restaurointimiehenä. Mutta tällä hetkellä olen vapaa taiteilija. Minulla on pieni kotivirstas. Olen työskennellyt siinä käsityöläisenä. Minä voin sanoa, että me olemme hyvin iloisia. Me olemme hyvin tyytyväisiä, että meidän kaupungissa on uusi mielenkiintoinen taide- ja käsityöläistila. Tulkaa tutustumaan. Me odottamme teitä. Täällä odotetaan kaikkia niitä, jotka haluavat vaipua karjalaiseen ilmapiiriin ja kokeilla karjalaisia ammatteja sekä nähdä nykyaikaisia vanhaan tapaan valmistettuja tuotteita. Kulttuurikeskuksen asiantuntijat haluavat, että mitä enemmän ihmisiä saa tietää karjalaisten entisestä elämästä ja muistaa omat juurensa. Tavoitteena on myös kertoa kaikille paikallisista ammattitaitoisista mestareista, joiden tuotteet edustavat Karjalaa sen ulkopuolella. Me aiomme järjestää täällä mestaripajoja sekä esitämme erilaisia esineitä. Me kerromme kävijöille, miten tuotteet ovat muuttuneita ja mitä tuotettiin aikaisemmin ja mitä mestarit valmistavat nyt. Näin esillä on keramiikkaa 1900-luvulta ja vieressä on nykyajan mestarin samaan tyyliin valmistama malli. Miten se oli ja mitä se on nyt? Petrovski-kulttuurikeskuksesta löytyy myös kultakirjontamalleja esittävä huone. Asiantuntijat kertovat tässä kävijöille kultakirjonnan perinteestä täällä Karjalassa ja esittävät parhaita nykyajan malleja. Ruoan laittamiseen liittyvät mestaripajat pidetään suuressa keittiössä, joka on varustettu tarpeellisella kodinkonetekniikalla. Ensimmäiset mestaripajat suunnitellaan jo lähiviikoille. Julia Petunova, Matvejki Pruskin, Dmitri Hambir, viestit Karjala, Petroskoi.